Tervetuloa Martin Laaksoon osoitteeseen Martin polku 8. Täällä on tämmönen ihana uudenveroinen yksiö. Täällä on sängylle oma alkovi, jolloin tää muu tila jää vapaasti sisustettavaksi. Tää mahtuukin hienosti sängyn lisäksi sohva ja TV-taso ja ruokapöytä. Ja mitä nyt haluakin laittaa, tässä on hyvin tilaa. Keittiö on tyylikäs, siisti, lastianpesukone. Jääkaappipakastin lokerolla ihan mukavasti kaappitilaa. Eteisessä on iso rivi kaapistoa. Sitten täällä on siisti, tyylikästi laitettu kylpyhuone. Täällä on allaskaappi, kääntyvä suihkuseinä. Sitten on pesukone liitäntä ja vaikka pesutornillekin tai sitten pesukoneelle tossa. Sitten täällä on iso lasitettu parveke, josta on mukavat 7-kerroksen näkymät pitkälle. Tässä on kivasti yksityisyyttä, kun avastuvaiset talot on sen verran kaukana. Mukava katsella täältä korkealta hienoja näkymiä.